Moni tyttö ei nimittäin pysty pyyhkäisemään 600 metriä yhteen 23, jonka Pamela Chelimo on tilannut, joten nyt mielenkiinnolla nähdään, onko jopa vaarassa Jarmila Kratohilo, vaan maamenetys 1.53.28, joka on Münchenistä vuodelta 83. Näin naisten 800 metriä liikkeelle. Katseet tietysti Pamela Chelimoon, joka jahtaa edelleen myöskin kultaisen liigan jättipottia. Ja jos mitään ihmeitä tässä juoksussa ei tapahdu, niin kyllä Chelimon pitäisi tämä homma klaarata. Niin, nyt on juoksussa jäniksi, jonka ennätys on 1.56.64. Eli kun koko kesä on puhuttu siitä, että kun tälle Pamela tyttölle saadaan kunnon jänis, niin mitä tapahtuu? Nyt siinä on sellainen tyttö, jonka pitäisi pystyä se 1.23 juokseen. On mielenkiintoista, että noin 5,5 metrin kohdalla, että lähteekö Jelimo jo omaan vauhtiinsa. Jos hän siihen lähtee, niin silloin liikutaan lähellä sitä 1.54, jopa sen alitusta. Ja kovaa tullaan. Liukka vetää. Jelimo on siinä kakkosena. Ja sitten saadaan hetken kuluttua 400 metrin väliaika. Ja se kertoo sitä, että vauhti on kovaa. 55-66 on 400 metrin väliaika. Kuin mitä toivottiin. Tässä mennään jopa kovempaa tässä vaiheessa ainakin, kun Kratohilo on maailmantys juoksussa. Silloin aikoinaan silloin mentiin 56-100 metriä. Ja nyt sitten katsotaan, mikä on vauhti loppuun asti. Chelimollahan on ollut aina ongelmana. Hän on joutunut juoksemaan yksin tuosta tästä lähtien suurin piirtein niin kuin hän nytkin. Lähtee siinä, missä piti lähteä. Eli 50 ja näin nyt metriä. Sitten 600 metriin tulee väliaika. Ei riitä. 1.25.12. Se on hiukan hiljempaa, mitä on tilattu. Siis 1.23 oli tavoite, mutta 1.55 tässä on kyllä hyvät sarkut vielä, kun Pamela Chelimo tulee jälleen kädet levyynä. Tämän kauden sensaatio. Olympiavoittaja. Kenialainen 800-vuotias tulee kaukana edellä muita ja vetää loppuun asti. Ei mitään hyytymistä. Ja hyvin taistelee myöskin siellä taustalla myöskin Maria Motola ja tulee kovaa. Chelimo tulee loppuun aivan hurjasti. 1.54.01 1.25 600 väliajalla 1.54.01 uusi upea henkilökohtainen ennätys jälleen nuorten maailman ennätys. Ja upeasti sieltä taustalta tuli myöskin jäähyväiskilpailussa Maria Mutola. Ennen kaikkea kyllä. Jota me emme tässä niinkään seuranneet, mutta Chelimon veto oli jälleen huikea.